Olen Pinja Suompää ja toimin Asuntosäätiöllä asiakaskokemuspäällikkönä. Asuntosäätiö on yksi suurimmista kotimaisista asuinkiinteistöjen omistajista Suomessa. Asuntosäätiö on yleishyödyllinen toimija ja meillä on yli 18 000 asuntoa yli 30 paikkakunnalla. Tarjoamme siis kodin yli 33 000 asukkaallemme. Koti on meille kaikille äärimmäisen tärkeä paikka. Ja jos siihen kodin rauhaan tulee jokin särö, on se sitten unohtuneet kotiavaimet tai jokin muu mieltä askarruttava asia, niin meihin tulee saada mahdollisimman pian yhteys. Tässä me ollaan tunnistettu ratkaiseva hetki. Moment Digital tarjoaa meidän asiakkaillemme palvelukeskuspalvelua vuoden jokaisena päivänä vuorokauden ympäri. Me voidaan olla huojentunein mielin, kun me tiedetään, että meidän asukkaat saa yhteyden meihin silloin, kun heille se on tärkeää. Me ollaan nyt tehty Moment Digitalin kanssa yhteistyötä noin 6 vuotta. Ja meillä on ihan äärimmäisen tärkeää, että Moment Digitalin asiantuntijat rakentaa meidän asukkaiden asiakaskokemusta yhdessä meidän kanssa. Yhteistyö on aina ollut ihan tosi mutkatonta ja ihan parasta oikeastaan on ollut ihmiset. On ihan huippuvaikuttavaa se, että ammattilaiset Moment Digitalilla haluaa rakentaa just sellaista asiakaskokemusta, kuin mikä meillä on tavoitteena tarjota meidän asukkaille. Moment Digitalin asiantuntijoiden kanssa me ollaan aina voitu käydä tosi avointa keskustelua ja löytää sinne arkeen ne parhaat mahdolliset ratkaisut meidän asukkaille. Iso kiitos kuuluukin niille Moment Digitalin työntekijöille, jotka vastaavat ja välittävät meidän asukkaista ihan ympäri vuorokauden. Eniten yhteistyön aikana on ehkä yllättänyt se, kuinka läheisiksi työkavereiksi me ollaan tultu, vaikka ei ihan samassa yrityksessä työskennelläkään. Ja se puhuu myös sen puolesta, että me voidaan olla varma, että Moment Digitalilla halutaan kehittää näitä palveluja tukeakseen meidän asiakkaiden tarpeita. Moment Digital vaikutti jo ihan yhteistyön alusta alkaen tosi varmalta ja luotettavalta toimijalta. Me saadaan aina meidän kysymyksiin tosi nopeasti vastaukset ja tämä on huojentavaa ja siinä pystyy hyödyntämään ihan kaikessa meidän arkisessa tekemisessä. Voimme helposti suositella Moment Digitalia yhteistyökumppaniksi muillekin. Ihan sen vuoksi, että luotettavan, välittävän ja kehitysmyönteisen kumppanin kanssa on tosi helppo toimia ja ottaa ne arjen haasteet vastaan. Tulevaisuudessa toimimme yhdessä auttaen asukkaitamme ja kehittäessämme palveluitamme. Hedelmällinen yhteistyömme kantaa varmasti pitkälle.